No niin, terve, terve, meillä sen nimi on Jonnolaks ja tervetuloa uuden videopari. Tää on Jonnolaks pesee hampaita. Aamu 9. Joo. Mä en tiedä mitä kämpisen päässä on liikkunut. Eilen ilta myöhään. Se on laittanut pyykit koneeseen. Ja pyykkikone on päällä. Ja en ilmeisesti jaksanut olla sen ajan hereillä, kun pyykit pesee. Niin. Siis se voi olla, että se homehtuu sen ajan, kun noi nukkuu. No, antaa homehtua. Kun laitan näin myöhään pyykit koneeseen. Hän luulee, että hän on, hän on varmaan luullut, että hän jaksaa olla siinä aikaan, kun hereillä ollaan, kun pyykit tulee, mutta ei. En näköjään pystynyt olemaan.
Joo. Se olisi sitten... Voisin ehkä tänä tai huomenna käydä suikussa. Joo, aloitan taas se suikkurutiini taas. En ajoa, miksei mä en oo tällainen viikolla käynyt laitoin suikkussa, mutta... No. Tänä tai huomenna menen suikkuun. Mutta varmaan huomenna se viimeistä käyttäjät. Joo. Nyt olen tosiaan pesty... Hampaat ja joo. Se on moro. Valkea.